Hei! Mä oon Katri Manninen, kirjailija, käsikirjoittaja, henkinen valmentaja. Ja tänään, tänä iltana, kunnan kunnanhallitus on äänestänyt siitä, että hyväksyvätkö he kunnanjohtajan esityksen Mönsälän talouden sopeuttamissuunnitelmaksi, eli Mönsälä 2026 suunnitelman, jossa lukee siellä ihan selvästi yhdessä rivissä, että Arolan koulu lopetetaan. Ja jos on hyväksytty, menty hyväksymään tänään sellainen suunnitelma, jossa on tällainen ää, kohta, niin, ää, ja jossa on menty esittämään myös, että kunnan valtuusto hyväksyisi tämän talousohjelmaansa, niin voin kertoa, että jokainen ihminen, joka on mennyt mahdollisesti äänestämään sen, hy, niin kuin, äänestämällä hyväksymään tämän kunnanjohtajan esityksen, jossa on eritelty, että Arolan koulu lopetetaan, ja vielä mennyt hyväksymään sen, että tämä esitetään nyt tätä kunnanjohtajan hienoa laskelmaa sinne kunnanvaltuustolle, niin voin kertoa, että tämä asia tulee nousemaan esiin. Itse asiassa varmaan jo heti, kun tulee virallinen tieto siitä, ketkä ovat asia äänestäneet, niin voitte olla ihan varma, että tämä tieto tullaan kirjaamaan ylös hakukoneoptimoidulle nettisivulle. Ja kun kunnallisvaalit lähestyvät, niin tulen todellakin kertomaan, muistuttamaan kaikille äänestäjille ihan omalla somemainonnalla, markkinoinnilla siitä, plus meillähän on tämä hakukoneoptimoitu sivu, että ketkä ihmiset ovat menneet äänestämään. Mahdollisesti sehän voi olla, että kukaan ei ole äänestänyt, mutta jos joku olisi nyt sattumalta mennyt äänestämään ää, tämän kunnanjohtajan esityksen puolesta, niin menen sanomaan, tässä nettisivulla tullaan kertomaan, että nämä ihmiset, jotka mahdollisesti äänestivät nyt jo tämän kunnan esityksen, esityksen puolesta, he ovat valmiita hyväksymään esityksen, jossa sanotaan, että Arolan koulu lopetetaan jo ennen kuin on tehty yhtään mitään selvityksiä, että mikä, mitkä olisivat sulkemisen lapsivaikutuksen arviointi tai niin kuin lapsivaikutukset, miten, mikä on kyläläisten ä, mielipide, mikä on hyökännummen, joka on tämä hyökännummen koulu, mihin lapset siirrettäisiin, mikä on hyökännummen oppilaiden vanhempien näkemys siitä, että sinne yhtäkkiä tuupataan 60 oppilasta, uutta oppilasta, Ennen kuin on selvitetty oikeasti, että mitä tapahtuu, kun maaliskuussa Menee, maaliskuussa neuvotellaan uudet kuljetussopimukset, kunnanjohtajahan selittää, että Joo, ei, kato, ei, kun... ei nouse yhtään kuljetuskulut, että me nyt roudataan yli tuplasti enemmän oppilaita, tuplasti kauemmas, niin ei varmaan kuljetuskulut nouse. Kukahan sellaista uskoo? No, ilmeisesti, jos joku nyt on mennyt äänestämään, niin he on uskonut. Ja myös ei otettu huomioon sitä, että jos nyt vaikka olisi äänestetty, että koulu lopetettaisiin vasta elokuussa, elokuussa 2021, niin se on aika selvää, että eihän silloin tule niitä vuosittaisia luvattuja säästöjäkään. Ja sitten vielä, onkohan nyt ihan kerrottu kaikille mahdollisesti, en tiedä mitä siellä on kerrottu, mutta minulle tämä meidän koulutoimen johtaja on esittänyt tällaisia omia pieniä laskelmiaan siitä, että miten nämä opettajamäärät menee, mutta kyllä mua kiinnostaa tietää, että että ei sinne nyt tarvitakaan niin paljon opettajia, mutta kyllä mä sanoisin, että ehkä kannattaisi itse tehdä niitä laskelmia myös ja esimerkiksi selvittää se, että miten paljon hyökennumalla oikeasti on opettaja, miten paljon siellä on nyt oppilaita ja mitä tapahtuu, ja ne katsoo ihan luokittain, että mitä tapahtuu, jos sinne viedään nämä lapset. Mutta ennen kaikkea mä voin sanoa, että jos nyt jollain kävi tämmöinen pikku fiba, että meni äänestämään tämän ehdotuksen puolesta, niin voin olla kertoa, että huomenna ilmestyy nettiin sivu, jossa siellä lukee, että nämä ihmiset, voivat olla valmiita lopettamaan koulun, niin olemaan puoltamaan jo koulun lopettamista, ennen kuin on tehty mitään lapsi, ennen kuin he ymmärtää, miten tämä vaikuttaa lapsille, ennen kuin sitä on tutkittu, ennen kuin on kysytty ihmisten mielipiteitä. Ja voin sanoa, että niin kuin sanoin, kunnallisvaaleissa tulemme muistamaan, että näitä ihmisiä ei paskaakaan, ehkä mahdollisesti, jotka mahdollisesti on äänestänyt, ei paskaakaan kiinnosta. Ei kiinnosta perheet, ei kiinnosta lapset, ei kiinnosta nämä muut ihmiset. He kuuntelevat, he uskoo, mitä kunnanjohtaja sanoo. Heitä ei kiinnosta ajatella mahdollisesti omilla aivoillaan. Ja tämä tullaan muistamaan. Ja eipä muuta. Toivotaan, että siellä nyt ei kovinkaan moni tai kukaan ole äänestänyt tämän asian puolesta. Tämä on minun sodanjulistukseni. This means war jos siellä nyt olisi käynyt sellainen fiba, että joku olisi mennyt vahingossa äänestämään tämän asian puolesta. Toivotaan, että ollaan nyt ollut vähän fiksumpia eikä äänestetty. Se me tiedetään, että keskusta ja äh, Mäntsälän puolueen edustaja, kunnanhallituksen edustaja, he edust, jo etukäteen, että he tulevat vastustamaan Arulan koulun sulkemista ja he tulevat äänestää sen puolesta, että sitten me voidaan tietää, että siellä on demarit, kokoomus, viher, viher vihreiden edustajat, ja vasemmistoliiton edustajat mahdollisesti ovat näitä potentiaalisia, jotka ovat saattaneet sitten äänestää tätä vastaan. Ja voin sanoa, että nyt alkaa huomenna lähteä soimaan puhelimet, lähtee oikeuteen. Ja jos joku median edistöjä haluaa kanssani tästä jutella, niin oikein mielelläni juttelen, että miltä se tuntuu ajatus siitä, että joku mahdollisesti, tietysti virallisestihan ei mitään voi tietää, mutta jos sanotaan nyt, että joku olisi nyt mennyt tyhmyyksissään jo hyväksymään täällä sen ehdotuksen, että tietää, ilman, että tietää, että mikä sen todellinen vaikutus on niin lapsiin ja perheisiin, niin tota, äh, kyllä mielellään juttele mediaedistajien kanssa, että call me tai laittakaa viestiä, että kyllä löydätte esimerkiksi katri at niin sinne voi laittaa meiliä. Mutta ei muuta kuin hauskaa iltaa sinne. Moikka!